tulee pimeä. Älä lähtee, kun tulee pimeä. Tänään menee myöhään, entäs sit? Huomenna on työpäivä, entäs sit? Loppuu se vai ei, mut mennään sit. Otan sut messiin, kun mä teen tässit. Alkutieltä aloiteltu jo. Jengi tää tuntee kuviot. Turku hallussa pentu jo. Me tsennaan kunnos klubit ja studiot. Pian taas pimeet on fiikitteessiin. Me ollaan jengillä liikentees. Aurinko laskee, tunnelma nousee. Varjot selvillä tyypeineen. Mut tulee pimeä. Se tuo sun pilotettu puolesi esiin. Täällä on meidän mä sanon yksi kehollisiin. Vaikka on Turku varjot huutaa meidän nimeen. Sit lähtee Turkuun, come on! Kun tulee pimeä. Kun tulee pimeä. Mun pää niin pimeä, et näe tähtiä. Baby, me omistetaan tää yö. Valot tullut koettua ja nähtyä. Sä vedät puoleen, sä voit perääntyä. Mä viihdyin varjois, kuolleis kulmis. Hämärä hommissa huoneen nurkis. Koko mustis, kynä meet spottaa kummiskin. Vaikka ois valo